matkani Ylä-Savossa jatkuu kansallismaisemaan ja kansallisromanttisen kulttuurin juurille Lapinlahteen, Matin ja Liisan maille, josta taiteeseensa ovat ammentaneet niin Haloset, Aho, Järnefelt ja monet muut. No niin, siellä junakin menee. Tämä on monipuolinen paikka, tämä Lapinlahti. On kulttuuria, on urheilua ja komea kunnantalo. Nyt käydään katsomassa, että onko kunnan isä, johtaja Ruotsalainen paikalla. No niin, sieltähän se Henri tulee jo. Moi! Moi, terve Minna. No ja tervetuloa Henri. Lapinlahdelle. Kiitos. Olen Henri Ruotsalainen, Lapinlahden kunnanjohtaja. Aloitin viime vuoden syyskuussa. Mikäs tämä on? Tämä on aika mielenkiintoinen. Käydäänpä kahtomassa sitten. Joo, tuntuu, että täällä on ihan joka kulmilla taidetta. Kyllä, Lapinlahti on tunnettu kulttuuri- ja liikuntapitäjä ja tämä taide ja kulttuuri täällä kyllä myös näkyy. Lapinlahti on erittäin hyvä paikka lapsiperheille, koska meillä on paljon liikunta, kulttuuri, hyvinvointimahdollisuuksia ja hyvin edulliset hinnat lähtien asumisesta ja harrastamisesta. Onko tämä myöskin Halosten? Nyt on semmoinen kysymys, että en tiedä kenen tämä on, mutta tiedän, tai muistan, että tämä ei ole Halosten ja nämä olisi pitänyt Näistä nyt kitkeä. No mehän voidaan yhtään kitkemään tässä, eikö niin? Lapinlahti on tunnettu kulttuuri- ja liikuntapitäjänä kautta aikojen ja varsinkin tämä kulttuuripuoli leimaa ja näkyy kyllä, kun täällä kylän raitilla liikkuu. Ja tunnetuimpia lapinlahtilaisia taiteilijoita ovat muun muassa Halosen taiteilijasuku sekä Juhani Aho. Ja tiedätkö, mistä Lapinlahden kunnan vaakuna on saanut värinsä? Ja vinkkinä sanon, että ne värit on semmoinen sinertävä, vähän semmoinen kullanvärinen ja joskus se viimeinen pikkusen semmoinen niin kuin pronssiin vivahtava. Noin viimeiset, se on varmaan joku mineraali. No se on juurikin nämä värisävyt, mitä me nähdään tästä, eli kultaa, pronssia ja sitten pronssia hapettuessaan tulee tämmöiseksi sinivihreäksi. Ja nämä on Lapinlahden kunnan vaakunan ja graafisen ilmeen värit. Lapinlahdella sijaitsee myös yksi Suomen kansallismaisemista Väisälänmäellä. Väisälänmäki on tullut tunnetuksi muun muassa siitä, että Eero Järnefeltin kaski eli raatiat rahanalaiset on maalattu Lapinlahden Väisälänmäellä. Ja seuraava taidepysäkki onkin jo tuolla. Kyllä. Siinä on Emil Halosen Rukoileva mies ja rukoileva nainen. Tämä tunnetaan myös surevana miehenä ja surevana naisena. Ja siinäkin on. Katsotaanpas mikä tässäkin on. Tämä on juurikin se sureva mies tai sureva nainen. Tämä taitaa olla nainen ja tuolla on mies. Niinpä, mulla oli jo tuo katse tuolla miehessä, meinas nainen jäädä tässä. Niin kuin. Halosethan perustivat Suomen ensimmäisen taidevalimon tänne Lapinlahdelle. Muun muassa Mannerheimin ratsastajapatsas on valittu siellä ja monta meidän kaikkien suomalaisten tuntemaa patsasta. No niin, nyt me olemme saapuneet tänne Halosen museosäätiön ylläpitämään Museo Emiliin. Ja täällä on aivan fantastisen upea näyttely taiteilija Halosten 6 eri Halosen taiteilijatöistä. No, tämä Halosten museosäätiön taustallahan on jo ihan alun perin rouva Alli Halosen lahjoitus. Eli rouva Alli Halonen lahjoitti 1960-luvulla Lapinlahdelle miehensä, edesmenneen miehensä kuvanveistäjä Emil Halosen kipsiveistoksia. Ja vuonna 1965 ensimmäinen näyttely valmistui tuonne Lapinlahden entiseen Viljamakasiiniin. Ja siellä nämä Emilin kipsit oli kymmenisen vuotta, kunnes sitten Emil Halosen syntymän 100-vuotisjuhlavuonna 1975 avattiin tuohon entiseen pappilan kivinavettaan Emil Halosen museo. No, Emil Halosen museohan ehti olla varsin pitkään täällä Lapinlahdella suosittuna matkailukohteena, kunnes sitten tämä Emil Halosen museo ja Lapinlahden taidemuseo yhdistyi sitten vuonna 2017, kunnes avattiin tämä ihan uusissa tiloissa toimiva taidemuseo Emil. Museosäätiön kokoelmiin kuuluu yli 5000 taideteosta luonnosta ja esinettä. Näistä Emil Halosen kokoelmaan sisältyy 1800. Ja tästä ikkunasta on nyt nähtävissä 75 Emil Halosen teosta hänen yli 50 vuotta kestäneen taiteilijauransa ajalta.
Eli täällä ovat ne kaikki kivinavetasta pelastetut kipsiveistokset. Ja tämän näyttelyn lähtökohtana on se, että jokainen taideteos on taideaarre sinänsä. Ja koko näyttelyidea on esitellä tätä kuvanveistäjä Emil Halosen ja hänen puolisonsa rouva Alli Halosen taideperintöä. Koska Emil on luonut sitä taidetta ja sitten Alli lahjoitti sitä puolisonsa taidetta ja heidän kodin irtaimistoaan tänne Lapinlahdelle. Tämä koko taidemuseo on syntynyt nimenomaan kuvanveistäjä Emil Halosen kipsiveistosten kokoelmasta. Tässä on kierrätysmateriaaleista tehty Romurinsessa eli Marjut Kauppisen elämänriemuteos. Ole hyvä, istu seuraamme. Meitä saa myös kuvata. Hyvää päivää. Gouda. Bonjour. No kun tämä Lapinlahden 150-vuotisjuhlavuosi on nyt tässä meneillään, niin meillähän on täällä taidemuseossa myös tämä juhlavuosi huomioitu meidän näyttelyohjelmassa. Eli keväällähän täällä oli jo itetaidetta Iisalmen seudulta, eli siinä näyttelyssä oli vahvasti mukana myös lapinlahtelaisia itetaiteilijoita. Kyllä meillä on varmaan semmoinen otollinen maaperä täällä Lapinlahdella silleen, että nimenomaan se taiteen tekeminen ja kulttuuri on niin syvällä, että kukaan ei katso karsaasti sitä, että miksi tämähän on erilainen tai miksi hän on taiteilija, vaan se on täällä luonnollista. Ja minun mielestä erittäin hyviä esimerkkejä, siis ihan valtakunnallisesti tunnettuja vaikkapa Romurinsessa. Aivan loistava esimerkki tämmöistä niin kuin lapinlahtilaisesta taiteesta ja nimenomaan tästä itetaiteesta. No nyt me ollaan tultu todelliseen Onnelaan, tänne Romurinsessan paratiisiin, Marjut Kauppisen kotiin. Moikka Marjut! Moi! Kiva, että saatiin tulla. Tervetuloa ja ensimmäiseksi lähdetään kyllä kahville. Kiitos, sitä me tarvitaankin. Kyllä. Me oltiin siellä Emilissä katsomassa jo sun näyttelyä ja Johan tässä jo kahvihammasta vähän kolottaa. Hyvä. Okei, ja Mannerheimkin katsoo sieltä. Kun mä luulin, että se on minun ukki. Joo, ai, oot luullut? Niin pienenä. Okei, ai pienenä, niin sieltä takia En hän on. ennä. Mä ajattelin, että jos sä oot saanut oikean tiedon, että hän onkin sun ukki, ja sitä voit tietää. Mummon seinällä oli tuo taulu, niin eihän mummon seinällä voi olla muita miehiä kuin ukki. Nämä on Kauppisen Marjut Romurinsessa. Eli sanoit, että tää on entinen puutarhapenkki, joka sai nyt uuden elämän. Joo, mä hioin ja maalasin sen pohjan mustaksi ja sitten on liimannut siihen niitä Ja sä oot toi silmätkin saanut noin hienoksi. No ne oli jottiin, mitkä lien nalleen silmät ollut. Noniin. Niin. Ne lainattiin nyt sitten. Kyllä. Hei Kerttu, moikka sullekin. Onko toi vähän niin kuin sun näköiskuva? Eikö voisi olla vähän toi? No vois. Romurinsessa sai alkunsa siitä, kun viriketoiminta mummojen kanssa käytiin retkellä täällä Onnelassa ja sitten katseltiin jotakin minun teoksia, niin joku mummo tokasi, että oot sinä melkoinen Romurinsessa. Sä nappasit sen sitten siitä. Niin, kyllä. Tää paikka, onko tää sun kotipaikka? Ei oo, kun me etittiin minun miehen kanssa metän keskeltä mökkiä. Ja sitten se löytyi tosiaankin metän keskeltä. No mistä sä pakenit tänne metän keskelle? Lapinlahdelta. Tai Siilijärveltä on kotosi, mutta asuttiin Mutta se ei ollut tarpeeksi sitten niin kuin maaseudun rauhaa kuitenkaan se Lapin. Ei. Tämmöinen on kerrostalo lapsi, enkä saanut hevosta parvekkeelle. Niin nyt mulla on sitten näitä eläimiä. Onnela perustettiin 12 vuotta sitten, kun muutettiin tänne metän keskelle. Ja pikkuhiljaa rupesi tulemaan näitä teoksia ja sitten niitä on tullut aika paljon. Mutta hei, täällä on siis ihan mahdottoman paljon kaikkea. Ensinnäkin, miten monta hehtaaria tai kuinka iso tämä alue, missä sun taidetta täällä on? No ehkä olisiko hehtaarialueella, että meillä on 2 hehtaarin tontti. Niin, että vielä olisi tilaa. On.
No lähdetään kiertämään, näytät kaikki tilat. Ahaa, täällähän tuttu herra. Well, what would I say? Ja sitten Melaniikin on saanut tuossa vähän uudenlaisen käsittelyn. Joo, se on siellä matkustaja. No millaista se on olla taiteilija täällä Lapinlahdella? Täällähän on aikamoiset perinteet. Kyllä, ei kai. En mä tiedä. Jotenkin mä en aina koe itteni taiteilijana, mutta kai sitä on jonkunnäköinen taiteilija. No miksi sä ennemminkin niin kuin tunnet itsesi? Minä vaan köhäyttelen tehdä kaikkia ihmejuttuja. Niin, mutta siis se luovuus kumpuaa susta. Kyllä. Onnella on rakentunut pikkuhiljaa pala palalta. Sen mukaan mitä teoksia on aina tullut, niin sitten on tullut joku alue. Ja Onnella muuttuu joka kevät. Mä joka kevät tulee uusia ajatuksia, miten asettelen teokset. Ai museo. Sulla on Siinä, museo. haluatko käydä Totta siellä? kai me käydään museossa. Museoit sä tänne jotenkin sun omia? Täällä on vanhaa tavaraa kertynyt. Ihmiset on tuonut, kun ovat ollut heittämässä roskiin, mutta eivät No mutta täällähän nyt on... Mikäs tähän on motivaatio? Sä rakastat myös niinku kerätä. No lähinnä varmaan, kun olin viriketoiminnan ohjaajana, niin. Sitten täältä oli niin helppo noita vanhoja esineitä käyttää siinä työssä. Heille oli tuttu nämä esineet. Niin, kyllä. Ja virkistyi nähdessään näitä. Kyllä, ja sitten esineitä. monesti minä niinku tietämättömyksi heittäydyin, että en mukaan tiedä mikä esine on, niin hyö saa sitten kertoa. Niin. Että vaikka oli muistisairautta, niin sitten nämä oli niin vahvassa siellä. Kyllä, ja retkillä täällä meillä käytiin, niin sitten täällä ne aina istu. Oho, täällä vaan biilit muuttuu. Nämä on niin mykistäviä, eikä toisaalta taiteesta pitäisi kysyä ihan kaikkea, mutta kyllä mä nyt kysyn, että miten toi on syntynyt ja mitä tämä ilmentää tää. No siinäkin on ihan järkevä selitys. Okay. Isännän kylkykkeen ajoi joku tuolla sivutiellä, niin se meni lunastukseen tuo auto. Niin sitten kysyi, että soitetaanko romu-ukolle vai tarvihetko? Niin. No totta kai minä tarvihin, mutta nyt en enää ota autoja tänne pihaan. Niin, nyt on täysin. Kyllä. Huussi. Siinäkin on muutama. Okei, nyt on maatuskoja sitten aikamoinen läjä. Näin se sama tarina, että ihmiset on sulle näitä. Kyllä, ja no silloin kun muutettiin 12 vuotta sitten tähän, niin mulla oli repullinen niitä, ja mä että mihinkä mä työnnän ne, kun niin pieni on tuo tupa. Niin sitten tehtiin tänne hyllyt. Mikä oli ensimmäinen työ, jonka sä niinku laskit, että tämä on niinku taideteos nyt? Tän sä oot tehnyt niinku ikään kuin näyttelyyn tai oikein erityisellä tarkoituksella. No ehkä tuolla on semmosia ikkunoita, niin sinne ikkunaan niitä työkaluja oli viritellyt. Se oli sitten ensimmäinen semmoinen, mistä sä niinku... Tuliko siitä sitten semmoinen välähdys, että hei, tää on nyt sitä, mitä sä haluat tehdä Kyllä. Niinku työkseksi? Kierrätysjuttuja. Kierrätysmateriaaleista taidetta. Kyllä. Sitten katsotaanko kesämökki? Eikö sauna? No voisihan tää olla kesämökkikin, mutta tää on meidän sauna. Me käydään kesät talvet täällä. Tää on onnella, tää ei ole kuitenkaan huvikumpu, vaikka voisi olla. Voisi olla, mutta mä ajattelin, että olisi se vähän melkoinen nimi se huvikumpu. Tämä on se paikka, missä minäkin rauhoitun. Niin. Ihana ajatus. Ihana ajatus, että se rauhakin tulee. Vaikka on paljon ideoita, niin sitä rauhaa tarvii, eikö niin siihen väliin? Kyllä. Tai sitten lähtee tuonne mehtään sienne. Tässä olisi tämä vieraskirja. Tämä on tosi tärkeä. Tästä mä näen sitten, että mistä on käynyt ja minkä verran porukkaa, niin jos saisin pyytää kirjoittamaan tähän. Kiitos mielelläni. Kiitos kun saatiin käydä. Tämä oli todella mielenkiintoinen käynti. Kiitos kun tulitte. Miten paljon jo tälle vuodelle oletko laskenut? No
Olisiko joku 600 nyt niin kuin tänä kesänä, että kesä-heinäkuussa. Ja tässä on vielä monta kuukautta aikaa juhlia. Niin, kyllä. Lapinlahden 150-vuotisjuhlaa ja Kyllä. sun tätä upeata onnella. Kyllä. Kiitos, että saatiin tulla. Kiitos. Meitä on siunattu 2 komealla kirkolla. Että Lapinlahdella on kaunis puukirkko ja Varpasjärven puolella on kaunis kivikirkko. Että Kyllä. kumpaakin kelpaa kyllä ihastella. Lapinlahdella on myös vankka herännäisyysliike ja se näkyy edelleen toisin paikoin Lapinlahdella. Vaikka herännäisyyden isänä tunnettu Paavo Ruotsalainen on sukunimeltä Ruotsalainen, niin ei ole selvinnyt, että hän olisi minun sukua, vaikka sinällään minulla on kyllä sukujuuret vankasti tällä seudulla. Että on tehty sukututkimusta, jossa on päästy aina 1600-luvulle asti. Ja alkuvuottahan meitä siunasi mukavat talvikelit pakkasineen ja muuta. Siinä oli miltei talvi niin kuin omassa lapsuudessa. Niin. Silloin kun pelasit aktiivisesti jääkiekkoa. No joo, aktiivisesti, mutta Varpaisjärven vireissä ja siihen aikaan vielä oli 2 joukkuetta, eli Varpaisjärven puolelle ja Lapinlahden luistintällä Lapinlahden puolelle. Ja meillä oli kiihkeitä paikalliskamppailuja aina naapurikylän seuran kanssa. Lapinlahdelta löytyy muun muassa moninkertainen Suomen mestari ringettijoukkue Lapinlahden luistin 89 Seitsis. Ja toki nykyinen maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah on lapinlahtilainen ja entinen kävelyn maailmanmestari. Myöskin yleisurheilusaralta meiltä löytyy lukuisia tunnettuja henkilöitä ja ehkä tämän hetken kirkkaimpana tähtenä kuulantyöntäjä Senja Mäkitörmä, joka on moninkertainen arvokisaedustaja. Meillä lähti täällä liikkeelle silloin 40-luvulla niin Lapinlahden kisatovereiden nimellä, jotta pelasivat 90-luvun puoleen väliin asti sillä nimellä. Ja silloin 90-luvun lopulla niin tässä oli varmaan joku 50 jäsentä kaikkiaan koko seurassa, kun tämä nimenvaihos on tullut. Siitä kohtaa lähdetty sitten menemään eteenpäin. Ja nyt on tässä 2000-luvun puolella sitten tullut, että meillä on pikkuhiljaa lisääntynyt tuo porukka, että nyt on viimeisen 5-6 vuoden aikaan tullut semmoinen tuplamäärä niin kuin harrastajia tähän mukaan. Junioreita on pelaavia, junioreita on 160 seutua. Meillähän lähtee ihan tuolta perhefutiksesta lähtien, että siellä ollaan 2-vuotiaasta 4-vuotiaaseen, niin siellä on vanhemmat ja lapset, jotka harrastaa yhdessä ja siitä on sitten jatkumona futisseikkailuna pyörivä tämmöinen jalkapallokoulu, mikä on siitä eteenpäin ennen kuin lähdetään sitten joukkuetoimintaan mukaan. Joukkuetoiminta alkaa sitten siellä 7, 6, 8 ikävuoden välillä. 8-vuotiaat on sitten nuorimmat, mitkä pelaavat sarjaa. Senioreita on naisissa tällä hetkellä. Miehet tässä on toinen seura, joka on järjestänyt silleen semmoista vapaaehtoista pelaavat salibändiä talvella ja sitten kesäisin pelaavat jalkapalloa, mutta ei kuulu meidän seura-alaisuuteen, mutta meillä on naisissa tämmöinen höntsäryhmä Lap Angeles. Oikein kun pinnistä, niin heillä tai tähän Halosiin kytkeytyvällä suvulla oli myöskin sitten muun kaltaista yrittäjyyttä, että olikohan joku muun muassa sitten niin kuin oli Urku harmonitehdas ja veljekset hoiti sitä yhdessä. Kyllä, joo. Kyllä. Eli heillä oli myös tämä musikaalinen puoli vahvasti heidän suvussaan. Ja joka tapauksessa myös tämmöinen, että kulttuuri yhdistettiin yrittäjyyteen, että tehtiin urkuja ihan oikeasti soivia pelejä ja perustettiin taidevalimo, mistä tehtiin myös muiden kuin omien teoksia. Että se ei ollut pelkästään vain kulttuurinkaan taiteen tekemistä, vaan myöskin elinkeino. Lapinlahdella on myös vireää elinkeinoelämää. Meillä on vankka alkutuotanto eli maa- ja metsätalous ja se näkyy muun muassa siinä, että lypsykarjamäärällä mitattuna Suomen suurin karjatila sijaitsee täällä Lapinlahden Varpaisjärvellä ja myöskin Valio
Ja Valio on Lapinlahden suurin yksityinen työnantaja ja myöskin Lapinlahdella taitaa olla Valion suurin tehdas. Eli meillä on vankka maa- ja metsätalous, alkutuotanto, mutta sen lisäksi myös paljon teollisuusyrityksiä ja voidaan sanoa, että meidän elinkeinoelämä on hyvin rikas ja monipuolinen. Lähdenpä siis katsomaan, miltä näyttää Ruostepuron yli 700 naudan maitotilalla Lapinlahden Korpijärvellä. Tämä kuuluu Suomen suurimpiin. Tämä on valtava tila. Miten paljon sulla on tässä hehtaareita? Peltoa joku 600 on kaikki näissä viljelyssä. Ja lehmiä on lypsäviä, tämä maitotila nimenomaan. Joo, 700 lehmää tällä hetkellä. Ja jotain noin 10 miljoonaa litraa vuositasolla maitoa tuotettiin. 7 miljoonaa on tällä hetkellä. Vaatimattomasti 7 miljoonaa. Sekin on valtavasti. Ja tässä sitten tuorerehua. Miten paljon sitä tehdään vuodessa? 20 miljoonaa kilosta menee vaikka. Miten paljon tulee ostorehua? No viljat on kaikki ostossa, että viljaa ei ole ollut enää 15 vuotta. Joo, mä oon ymmärtänyt, että sä fokusoit ihan täysin tähän maidontuotantoon, eli siis kaikki tulee ruuaksi, eikö niin? Joo, teillä on? Kyllä. Joo. No jos ihan alusta lähdetään, niin 49 on tullut tähän asutustiloja. Olisiko ollut 3-4 lehmää silloin ja sitten on tehnyt 12 lehmän navetan sitten ja 50 ja 91 oli silloin isä kuoli, niin oli 14 lehmää ja 120 sonnia. Ja sitten se sonnipuoli jäi sitä aika pian poikki, että sitten pelkkien lehmiin siirrettiin. No miten sulle tuli visio tämmöisestä jättitilasta, että pitää saada niin näin paljon lehmiä ja tämä tuotanto tälle tasolle? Ei ole osannut jäädä ikinä oikein paikalle koskaan. Niin. Liikkeessä on hyvä pysyä, mutta joskus on myös hyvä pysähtyä. Lähden kohti keskustaa nyt lounaalle ja kahvikupposelle, niin monelle matkaajalle tutuksi tulleelle Vitostien Matin ja Liisan asemalle. Tulostako sulle kuittia? Ei. Mutta sulle oli jotakin tulossa, pizza slices. Ja... No Ali antaa sitten sulle ylitteesi. Niin... Terve. Mä voin palvella tähän kassalle. Niin... Tervepä terve. No mä luulen, että kaikki alkoi siitä, kun äiti ja isä ajatteli, että on kolme poikaa ja ei ne kukaan ollut oikein semmoisia lukevaa sorttia, niin jotakin töitä niille piti keksiä. Niin meillähän Kempeleessä ruvettiin rakentamaan Kempeleen hirsikesoilia. Se avattiin vuonna 1985, mutta mehän rakennettiin sitä 3-4 vuotta kuin Iisakin kirkkoa, että 1985 sitten alkoi tavallaan se yrittäjäpolku sitten siellä Kempeleessä. Se tuntuu siellä Kempeleen homma, että tämähän on ihan oikeata hommaa, että se oli Suomen ensimmäisiä semmoisia liikenneasemia ja sitten tuli täällä myyntiin vuonna 1990 tämä Matti ja Liisa asema Lapinlahdella. Ja isä sitten ajatteli, että no, tämä sitten ostettiin ja siitä se rupesi niin laajenee. Tietenkin siinä tuli omat mutkansa, kun tuli 90-luvun lamat ja vääränlaiset lainat oli otettu, valuuttalainoja. Niin, mutta joo, kaikista on selvitty. Alussahan tässä oli meillä palveluna myös tuo majoitustoiminta. Ja se on elänyt oikeastaan siitä asti itselläkin, että haave olisi, että se vielä joku päivä saate uudelleen, mutta vähän laajempana versiona. Kyllähän se tuo lounaspöytä on niin aina ollut se talon sydän. Ja se on saanut kyllä tässä talossa niin hyvän vastaanoton ja meillä käy todella paljon lounassyöjiä. Meillä on tapahtumassa semmoinen iso muutos, että toimitaan pohjavesialueella ja meillähän nämä nestemäiset polttoaineet sitten joudutaan niistä luopumaan. Ja meidän on varmasti vähän niin kehitettävä vielä entistä enemmän tätä meidän ruokatoimintaa. Ja me halutaan tuoda se Lapinlahden brändi osaksi tätä meidän liikenneasemaa. Eli täällä sitten vastaisuudessa kohta, kun tehdään laajennukset ja muut, niin saat syödä Juhani Ahon pöydässä tai Matin pöydässä tai Liisan pöydässä. Ja tuoda se Lapinlahden kulttuurihistoria niin osana meidän brändiä ja samalla mainostetaan tätä meidän kylää.
Me ollaan tällä hetkellä tässä Tölvänkylän tämmöisessä vierassatamassa tai virkistysalueessa, mitenkä mä tämän kuvailisin, että tämä on tämmöinen retkeilijöitä ja ulkoilijoita ja kyläläisiä monipuolisesti palveleva virkistysalue. Että monella kylällä on seurantalo tai joku vastaava, mutta meillä on tämmöinen ulkoilmapaikka. Ollaan Tölvänkylällä ja tämä on noin semmoinen 60 vakituisen asukkaan pieni maalaiskylä. Suurin piirtein kaikki tuntevat toisensa. No, meidän ehdoton vahvuus on tietysti se luonnonläheisyys ja se suomalainen puhdas luonto. Mehän ollaan tässä Onkiveden rannalla. Onkiveden eteläpäässä ollaan ja siellä pohjoispäässä on sitten se meidän kunnan keskusta Lapinlahti. Ja täältä lähtee nyt se melontareitti sitten, Tölvä, Lapinlahti. Joo, tai lähtee Lapinlahden suuntaan ja tosiaankin se on se parikymmentä kilometriä ja sitten me päästään tästä Narvanjokea jokimaisemaa katsomaan. Yksi suunta on sinne ja toisaalta sitten kylän toiselle puolelle tuonne niemen taakse tulee Raposaari, johon myöskin tulee fasiliteetit myös melojille ja ulkoilijoille sinne Raposaareen. Kulttuurin puolelta niin meillähän on kylällä pyöreä kappeli, jossa on kupolikatto ja siellä on meidän kylän itse-taiteilija Pentti Koistisen puuveistoksia. Hänen näyttelynsä oli tänä keväänä tuolla Lapinlahden Eemilin taidemuseossa, jossa oli kaikkien Lapinlahden itse-taiteilijoiden näyttely. Kyllä Lapinlahti täyttää 150 vuotta ja juhlistetaan sitten tätä yhteistyötä myös tämän melontareitin avajaisten tiimoilta ja tosiaankin toivotaan runsasta osanottoja määrää tänne sitten juhliin. Olisi kiva kokeilla vähän melontaa. Olisiko se mahdollista? No eikä vain. Eikä se Lauri on jossain täällä. Lähtenkö tuonne suuntaan? Lauri! Meille on tulossa Lapinlahti Tölvä melontareitti. Se on tällä hetkellä rakenteilla. Tölvänkylän yhdistyksen osalta niin meillä Nurmirannassa melontalaituri on jo valmis. Ja sitten meillä on toinen kohde, joka on Raposaari. Ja sinne tulee merkittävä määrä uusia rakennelmia. Sinne tulee laavu, bio-WC, rakoliiteri ja sitten tietysti se melontalaituri, että pääsee melojat mukavasti rantautumaan sinne luonnonkauniiseen saareen. Nyt lähdemme tapaamaan Hanna Weissenbergia, joka jatkaa täällä äitinsä upeaa elämäntyötä Luovassa puussa. Tämä on taidekahvila ja kulttuurikeskus, joka tarjoaa monenlaisia hyvinvointipalveluja. Moi Hanna! No moi! Ihana nähdä. Niin on. Moi! Luova puu. Niin on. Täällä sä jatkat sun äitisi aloittamaan elämäntyötä. Kyllä, se tuntuu todella merkitykselliseltä. Pajuniemen tila ja tässä asunut aiemmin semmoinen suku kuin Kataisen suku ennen tätä luovaa puuta, mutta tämä on ollut semmoinen kansanhuoltopaikka sodan aikaan ja hauskana yksityiskohtana, että täällä oli kylän ensimmäinen huussi, mikä oli sitten rakennettu silloin. Ja luova puu on alkanut tuolla Kuopiossa aiemmin minun äitini kuvanveistäjä Raija Weissenbergin perustamana ja hän oli tosiaan puutaiteilija ja aiemmin hänellä oli semmoinen puuverstasgalleria siellä, mutta sitten hän etsi uusia tiloja ja Lapinlahti taidepitäjänä sitten tuli siinä mielessä vastaan, että hän sitten ajatteli perustaa tämmöisen vähän laajemman toiminnan tänne. Vuodesta 2004 sitten tämä luova puu perustettiin tänne Lapinlahdelle ja kunta tuli siinä mielessä mukaan, että he sitten auttoi kunnostamaan tätä paikkaa. Ja oikeastaan tuo päärakennus on sitten
heidän kauttaan niin kuin saatu uuteen eloon ja sitten myöhemmin on näitä muita kohteita tässä sitten kunnostettu. Mä tosiaan jatkan luovaa puuta ja on ollut tässä jo 10 vuotta yrittäjänä ja samoilla arvoilla niin kuin haluan tätä kehittää ja tuoda silloin ihmisille hyvää oloa ja just sitä kauneuden luomista niin kuin tähän kaikkeen toimintaan mukaan. Ja meillä tapahtuu paljon kursseja niin kuin ympäri vuoden, erilaisia jooga- ja hyvinvointikursseja ja myöskin sitä taidetta niin kuin tuon vahvasti niin kuin elämään mukaan, että meillä on niin kuin luovuuskursseja, mutta myös itsekin teen keramiikkaa ja maalaan ja muita käsitöitä aina sitten tänne. Ja sitten on nämä saunahoidot ja saunominen niin hyvin vahvana myöskin täällä meillä mukana. Olipa ihana kokemus. Sen lisäksi, että se oli tietysti fyysisesti ihanaa, niin mentiin aika syviin vesiin. Tästä on hyvä jatkaa sitten seuraaviin kuvauspaikkoihin, kun ollaan nollattu tilanne. Täältä Lapinlahdelta löytyy vaikka mitä. Myöskin tämä arkkitehtuuri- ja ympäristökulttuurikoulu Lastu, jonka Vasikkasavut-tapahtumaan lähdemme nyt tutustumaan. Tervetuloa 2024 Vasikkasavuille. On aika sytyttää savut ja tänä vuonna meille savut sytyttää Kirsti Tiirikainen, maalaistalon tyttö. Tervetuloa Kirsti. Minä voisin tässä rinnalla vähän kertoilla, eli moni aina kysyy, että miksi tämän tapahtuman nimi on Vasikkasavut, niin sehän tulee siitä, että ennen vanhaan on sytytetty lehmisavut. Eli kun ne lehmät on lypsetty siellä laitumella, niin on niitä ötököitä ja kaikkia pistiäisiä ja pörriäisiä niin hättyytelty niillä savuilla pois sitten, että on saatu niin lypsettyä niin, että se ei ole sitten sitä sankkoa se lehmä potkaissut nurin, koska jos se olisi sitten niitä elukoita hosunut hännällään ja jalallaan potkiskellut, niin se äkkiä se maitosankko on nurin. Sulla on tämmönen upea asukin. Joo, eli meillä on Vasikkasavuilla aina niin talkoolaisilla tämmöisiä, vaikka ne olisi aitoa vanhaa, niin kuitenkin sitten vanhaa tyyliä ja henkeä. Tämä on aitoa vanhaa tämä Essu, mutta tämä on nyt sitten tämmöistä uutta tyyliä. Sitten täällä. No niin, no sitten pitää hänen olla tyyliin sopivat kengätkin. Ja tässä on teidän toimipiste, Joo. toimipiste. Joo, eli tässä on tosissaan Nerkon vanha kansakoulu, joka on siirretty silloin 90-luvun alussa tähän pihapiiriin. Eli me ollaan vanha pihatilan pihapiirissä, jossa on niin tässä päärakennus. Joo. Ja tuossa on navettarakennus. Että me ollaan sitten niin maalaistalon tämmöisessä pihapiirissä, johon tämä on sitten tullut niin tämä rakennus, kun on tämä koulu perustettu, tämä arkkitehtuuri- ja ympäristökulttuurikoulu Lastu. Ja milloin se perustettiin? 1993. Viime vuonna vietettiin 30-vuotisjuhlavuotta. Ja perustajat olivat? No siis meillä Lastulla on äiti ja isä, eli Hannu Puurunen on isä ja sitten Leena Heinänen on Lastun äiti. Eli tämmöiset arkkitehdit, koska tämä on niin arkkitehtuurikasvatuksesta lähtenyt niin sitten liikenteeseen niin tämä koulun toiminta.
Esittelepähän sinä nyt sitten minulle No nyt tämä. me tultiin vähän niin kuin takaa takahuoneessa. No, kato, meidän kahvihuoneeseen täällä ensimmäiseksi. Kodin sydän. Kodin sydän. Ja sitten tuosta voi niin heti jo sanoa, että me käytetään tämmöistä hirveästi kierrätys- ja luonnonmateriaaleja niin kuin näytte, niin kaikki säilytetään. Siellä on hieno niin kuin tämmöinen teepussi ikkunaverhokin, kato sitten tuota. Niin, aivan. Sehän on selvää taidetta. Ja täällä teillä on vaatteita. Joo, täällä meillä on tosissaan niin kuin näitä vasikkasavuja ja käytetään näitä myös, me saatetaan olla myös esimerkiksi vaikka aikamatkalla, eli mennään hetkeksi jossain museotyöpajassa vaikka niin kuin eletään hetki jotakin muuta ajanjaksoa, sitä niin kuin sen Juhani Ahon museolla esimerkiksi meillä on ollut, eletään hetki Juhani Ahon elämää niin kuin jossakin toisessa ajassa, niin sitten tarvitaan tämmöisiä vanhan ajan vaatteita. Pitäisiköhän munkin laittaa, kun mä lähden sinne Värnin pappilaan? Saattaisipa olla, sinun pitäisi semmoinen papinrouva-asu löytää sitten se alasta. No, mutta jatketaanpa matkaa. Jatketaan matkaa täällä. Eli niin kuin minä sanoin sitten, että meillä on, ei ole vain niin ne lapset, niin kuin vaan on ihan aikuisia ja lapsia, niin meillä on tosissaan sitä restaurointia ja korjausrakentamisasiaakin. Tässä meillä on esimerkiksi niin kuin näyttelyä niin kuin sitten siitä teemasta. Ja meillä on erilaisia restaurointikursseja ja tämmöisiä ollut aikeen saatossa. Tällä hetkellä vähän pienimuotoisempana se toiminta, mutta edelleen kuitenkin, että on ikkunankorjauskurssia ja tämmöisiä. Niin kuin Mutta teille tulee siis kursseille ympäri Suomea väkeä? No siis esimerkiksi vaikka meidän rakennusleireille. Niin. Tällä viikolla oli rakennusleiri, niin tuli niin kuin eri puolilta. Oli Kokkolasta ja oliko siellä Helsingissäkin leiriläinen ja näin, että tulee myös. Ja sitten tietysti tämmöisten aikuisten kursseille saattaa tulla ihan niin kuin mistä vaan. Kato, eli täällä on meidän yksi vasikkasavujen toimintapiste 4H pitää täällä niin keppihevospaja, mutta ei ole vielä tullut keppihevosten tekijöitä, vai onko niitä jo käynyt ja lähtenyt? Ja täällä on niin kuin erilaista asiaa, että sielläkin ollaan rooleissa ja niin kuin mietitty sitä omaa ympäristöä. Tuolla esimerkiksi on tuommoinen pienoismalli, jota nyt minä voisin sanoa varmaan, että onkohan se nyt, jos silloin kun me tehtiin, se oli 50 vuotta sitten Lapinlahti, mutta se ehkä nyt on jo 65 vuotta. Mutta teidän pitää tehdä nyt eri värillä tuohon lisätä, mitä on tullut niin kuin lisää. Se olisi aika hauska niin kuva. Kyllä. Täällä näkyy erilaisia asioita, että mitä ollaan tehty. Ja tuossa vähän niin kuin ikkunanäyttönynä on sitten viime talven taiteen perusopetuksen oppilastöitä, eli just sitä mitä on, jotka on niin sen koko lukukauden aina, ja sehän on siis vuosittain etenevää opetussuunnitelman mukaisesti tämä taiteen perusopetus, jossa on, niin katsoin, ne on semmoisia sinnikkäitä harrastajia, mutta sitten yksittäisten työpajojen teoksia on myös sitten täältä löytyy. Ja sitten tuli siitä mieleen, että me kuulutaan sitten tähän valtakunnalliseen Suomen lastenkulttuurikeskusten liittoon tässä lastenkulttuuritoiminnassa, eli 2003 päästiin niin tämmöisen opetus- ja kulttuuriministeriön rahoituksen piiriin, ja ollaan kuuluttu siitä lähtien tähän tämmöiseen lastenkulttuuriverkostotoimintaan, sitten tämmöisen suomalaisen verkostotoimintaan. Merkittävää työtä. Kyllä, ja ollaan oltu perustamassa myös tätä Suomen lastenkulttuurikeskusten liittoa, eli sehän sitten niin tuoreempi, että se ei vielä silloin 2003 alkanut, mutta että ollaan niin perustajajäseniä siinä liitossa myös. Jos kesällä lähtee maakuntiin, niin asia, mistä ei voi välttyä, on kesäteatteri. Alapitkän nuorisoseuran kesäteatteri juhlistaa sekä Lapinlahden että teatterinsa juhlavuotta kirjailija Minna Kettusen käsikirjoittamalla Jäänaskali tarinoita selviytymisestä -näytelmä. No, Alapitkän nuorisoseura tilasi tämän 2 vuotta sitten, eli 22 syksyllä. Ja silloin heti tuli ajatus, että tätä muodikasta sanotaan käyttäjäksi, niin nyt pitää mennä syvään päätyyn, eli kansanrunouteen. Et luin Suomen kansan vanhoja runoja, joita on muistiin kirjoitettu Lapinlahdelta ja Varpasjärveltä. Eli nämä loitsut, laulut, mitä näytelmässä kuultiin, niin ne on niinku tavallaan se vanhin ja suorin tie muinaisuuteen. No, mä rupesin sovittamaan sitä käsikirjoitusta, että se alkuperäinen käsikirjoitus ei ollut tuolla näyttämöllä, vaan mä tein siihen sovitustyön, mä poistin sieltä tekstiä, yhdistelin henkilöitä, koska meillä ei ollut kerta kaikkiaan niin paljon näyttelijöitä kuin mitä olisi ollut tuohon tarvittavissa. Ja halusin korvata joitakin asioita liikkeellä. Eli näin silmissäni, että en halua näitä niin kuin asioita ohitettavan parilla virkkeellä, vaan haluan, että ne tehdään liikkeellä. Ja sitten meidän ammattikoreografi on suunnitellut kaikki nämä kohtaukset. No, tämä on ollut kyllä ihan huikea prosessi, että
oikeastaan viime vuonna jo alettiin käsikirjoittajan kanssa suunnittelemaan, että luin tekstiä ja sieltä alkoi syntymään semmoisia mielikuvia. Ja sitten vuodenvaihteessa sitten, tai oikeastaan jo siinä loppuvuodesta sitten ohjaajan kanssa keskusteltiin näistä kohtauksista enemmän ja sitten jotenkin maailmat alkoi vaan niin kuin pulpahdella ja sitten mä teen hyvin paljon töitä tämmöisten niin kuin visuaalisten mielikuvien kautta, että syntyy joku mielikuva ja ehkä semmoinen tunne, että mitä tähän voisi sitten lähteä tekemään ja sitten ikään kuin tätä tunnetta sitten lähdettiin sitten työstämään, että miten tämä liikkeellistyy. Kun mietin sitä tarinaa, niin mielessä oli, että täytyy keksiä joku esine, joka kulkee vuosisadasta ja sukupolvelta toiselle. Ja mietin ja kyselin perheiltä ja kavereilta, että mikä se esine voisi olla. Kunnes eräs ystävä uuden vuoden päivänä sanoi, että jäänaskali. Ja silloin mä tiesin, että se on siinä. Ja näin se lähti syntymään, se tarina. Näyttelijöitä 14 ja jokaisella oli melkein tupla tai tripla rooli. Yli 60 pukua ja aivan mieletön, että kun näin lavasteet ja puvut ensimmäisen kerran, niin tuntui, kun olisin astunut aivan eri maailmaan sisälle. Että aivan huikean työn on Puvusta ja Jonna Partanen työryhmänsä kanssa tehnyt tässä. Ottanut selvää aikakaudesta. Moi Minna. Heipä hei Kaima. No niin, kiva tavata. Samoin. Kiitos, että saatiin tulla. Onpa hieno paikka. Onhan tämä. Kerropa, missä ollaan. No nyt ollaan ensinnäkin Lapinlahden kunnan syntysijoilla. Lapinlahti syntyi hallinnollisesti tämän pappilan ympärille. Jo Ruotsin kuninkaan aikaan 1760-luvulla tästä Onkiveden niemestä tuli kappalaisven pappila. Sitten siitä tuli Lapinlahden seurakunta ja kun kunnallislaki tuli voimaan, niin sitten seurakunnan rajoista tuli kunnan rajat silloin 150 vuotta sitten. Ja tämä on jo 4. rakennus, joka on palvelupappilana tällä paikalla. Tämä on Lapinlahden vanhin rakennus, valmistunut keisari Nikolai I hallitessa Suomen suuriruhtinaskuntaa vuonna 1843. Ja se onkin keisarillista eli empire-tyyliä, niin kuin näkyy tuonne ulospäin, nuo selkeät tyylipiirteet, eli leveät nurkkapielet ja puolikuumuotoiset lunetti-ikkunat. Ja paikan tunnetu yksityiskohta lukee tuossa seinälaatassa. Juhani Aho syntyi täällä 11. syyskuuta vuonna 1861. Tässä kirjaimellisesti voidaan sanoa, että tekijänä on Halonen eli Emil Halonen ja kun tutustut Halosen teoksiin sekä maalauksiin että näihin veistoksiin, niin tunnistat kaikista samat kasvonpiirteet. Eli tässäkin teoksessa on ollut mallina Halosen sukulainen ja nämä kasvonpiirteet ja viikset ovat varsin tunnistettavat. Kun sitä katsoo pitkään, niin se tuntuu, että hän ihan vähän liikkuisi. Kyllä, kohta tekee mieli ruveta väistämään tuota lekaa. Niin, ehkä meillä olisi aika nyt sitten. Mut kiitos Henri, on ollut ihan valtavan hauskaa kierrellä sun kanssa täällä Lapinlahdella kuunnella sinun näkemyksiäsi tästä kunnasta ja kunnan tulevaisuudesta. Ilo on ollut minun puolelle ja on ollut kyllä hieno Lapinlahden kunnan 150V-juhlavuosi. Ja sehän huipentuu myöskin tuolla juusto- ja viinijuhlilla viikonloppuna. Kyllä, ei tarvitse enää odottaa kauankaan, kun päästään myös sinne. Nähdäänkö siellä vielä sitten? Siellä me nähdään. No niin, hyvää iltaa. Ystävät, tuttavat, kutsuvieraat ennen kaikkea. Kiitos kaikille, että otitte kutsun vastaan ja tulitte juhlimaan meidän 150 vuotta täyttävää Lapinlahden kuntaa ja näitä uusia juustoviinijuhlia. Juusto- ja viinikulttuuri on varmaan kasvanut Suomessa muutamien edeltävien vuosien aikana roimin käsin eteenpäin. Me ollaan ehkä Suomessa oltu aikaisemmin semmoista sauna- ja olutkansaa, mutta nyt viini on myöskin sitten siellä lähtenyt tulemaan ja kotimaiset viinit myöskin sitten ihmisten suulle. Suomessa on paljon juuston tuotantoa ja erityisesti Lapinlahtihan on siinä ihan ykkösiä ja on äärimmäisen hienoa, että valio ja
Valio on mukana meillä tässä tapahtumassa. Heille iso kiitos siitä. Ja tietysti myöskin kunnalle, ja näin on äärimmäisen hienoa olla tässä viettämässä Lapinlahden 150-vuotis taivalta. En tässä enää aio teitä tämän pitempään pitkästyttää, vaan ehdotan, että nostetaan malja. Nostetaan tämä malja näille uudistuneille Lapinlahden juusto- ja viinijuhlille ja tietysti ennen kaikkea meidän ihanalle, kaikkien rakastamalle, meidän sydämessämme olevalle 150-vuotiaalle Lapinlahdelle. Onnea Lapinlahdelle! Mikä saa tulemaan Lapinlahden viini- ja juustojuhlille? No ne juustot ja viinit kyllä. No juustot ja viinit ja marinelikyppiset. Ja tietysti hyvä musiikki, eikö niin? Kyllä. Täällä on paljon iisalmelaisia. Mikä saa iisalmelaiset tulemaan Lapinlahdelle? Työporukka. Työporukan kanssa lähdettiin käymään. Mitä teet työksi? Minä olen maatilalla, on maataloustyöntekijä. Mikä on se vetovoima, joka saa sut tänne takaisin? No ensinnäkin tietysti kotipaikkakunta ja juusto- ja viinijuhlat toisena. Ootko aikaisemmin ollut? Olen useina vuosina ollut. Ne ainoa kesäjuhlat, minne tänä kesänä on lähdetty, niin laitettiin myös kesäkamppeet niskaan. Panostitte sitten näin, että ei ole mitään merkkivuotta. Ei ihan tämän kunniaksi. Mistä olet kotoisin? Mä oon kotoisin täältä Lapinlahdelta, mutta Kuopiossa asutaan nyt. Jos ei ole niin Lapinlahteen tutustunut aikaisemmin, niin se varmasti yllättää. Tämähän on niin valtava monipuolinen niin nimenomaan kulttuuri ja myös liikunta pitää. Ja kuka se täältä on? Miten ihmeestä jaksatte vielä? Kyllähän se on lähettävää jokaisen Ylä-Savon tapahtumaan. Meillä on niin hienot tapahtumat, niin eihän sitä voi olla lähtemättä. Että... Miten on ilta lähtenyt teillä käyntiin? No hienostihan tämä on ollut tosi hieno ilta ja minun mielestä on tosi tyylikäs paluu Lapinlahden juusto- ja viinijuhlille. Me ollaan kierretty vaikka missä nämä 3 päivää ja täytyy vaan ihmetellä, miten valtava anti tällä kunnalla on kulttuurin ja nuorisokasvatukseen ja urheiluun ja vaikka mihin. Olet varmaan iloisesti tullut tänne tuoreeksi kunnanjohtajaksi. No kyllä, siis tämä juusto- ja viinijuhlat on yksi osoitus tästä meidän monipuolisesta kulttuuri- ja liikuntatarjonnasta. Ja tietysti Valio on iso yksityinen työnantaja täällä ja sitäkin kautta niin kuin isossa osassa myös näillä juusto- ja viinijuhlilla. Lapinlahti upeine kansallismaisemineen yllätti taideelämyksillään ja palveluillaan. Mikä taiteen ja yrittäjyyden runsauden sarvi? Matin ja Liisan jalanjäljissä voi kulkiessaan haukata palan kaikkea tätä.